Näytepala. Täällä hieman hämärää. Täällä yksi ditsi syrjässä. Kuten huomaamme, alastulo kautta ylöstulo. Aivan, rosterilla vahvistettu. Ei jopa mene pahemmaksi. Hieno homma. Sellainen ruusupuskarivisto. Ja sinne lähtisimme tästä ditsistä. Näemme siellä mukavan näköisen boksin, missä on, no myöhemmin näemme, aivan hyvällä erikoisella tavalla tehdyt rautaputkireilit. Siinä on jotain sälää, josta emme saa mitään selvää. Siinä toinen pää paipista. Se on ramppi se. Siellä näemme tämän kvartterin. Lähdemme jatkamaan matkaa kohti sankareitamme, jotka ovat hurjia kavereita. Juoksevat hyvin mini-boksin yli. Ei huonompaa. Siinäkin on erittäin viisalla tavalla laitettu kulmaraudat reilauksen vuoksi aivan. Mutta vain toisen reunan. Toisesta reunasta on kadonnut. Tämä ei niinkään kovin kivaa se ole, kun täällä terrorisoidaan. Rosteria löytyy. Mutta siellä on pieni kolo. Perkele. Siinä on betoniruukkuja havupuille. Boksi, jossa on pientä virittelyä vielä. Siinä. Ja loppujen lopuksi tämä meidän hieno kauniaisten skeittiparkkimme päättyy tänne. Viimeiseen kvartteriin. Aivan. Sinne. Me emme edes pääse ylös. Oho! Pääsimmepäs niinkin. Vaikka on kovinkin kosteuden aiheuttamaa liukkautta. Täältä siis lähtisimme. Tämä vaikuttaa aivan fantastisen mukavalta paikalta. Kyllä. Se on moro.